Yeah. Tervehdys kaikille täältä Helsingin Myllypurosta. Ja tässä on kaikkien suomalaisten lempiturkulainen Hannes Hesari ja Helsingin Startup-skenet Bruce Lee. Ja tänään on hieno päivä, koska tänään on erityinen huikea vieras, mutta sitä ennen tietenkin mun co-hosti Sara. Moikka kaikille. Kevät rinnassa Turpini Broadcastin uusin tuotantokausi itse asiassa starttaa tästä, että ensimmäinen jakso vuoden 2025. Jep. Ja niin kuin aurinko paistaa, kevät ja lämpö on just tullut, ja mikä tarkoittaa huikeata päivää, mutta myöskin huikean päivän vuoksi meillä on huikea vieras Elina Lappalainen Helsingin Sanomista ja HS Vision päätoimittaja. Päätoimittaja. Anteeksi. Mutta hyvä, jos brändi on mennyt läpi. Taloustoimittaja. Taloustoimittaja. Mutta sä oot vetäjä, HS Vision vetäjä kuitenkin. En ole, ei. Anssi Miettinen varmaan nyt kuulee, lähettää sulle terveisiä. Anssi pitää brändää lisää. Jep, ehdottomasti. Mä olen siis toimittaja, mutta joo, sit mä olen somessa niin paljon esillä, että sitten tavallaan varmaan moni ajattelee tavallaan, että mä oon niinku Vision kasvot jollakin tavalla siellä. Ehkä se oli niinku se juttu. Jep, koska mä muistan, että kun Visio oltiin perustamassa, niin sä olit jatkuvasti niinku siellä esillä ja niinku mä yhdistin sen vaan siihen, että tässä on niinku Vision. Onnistunut brändäystä siis. Kiitos. Ja sä oot meille ainakin se Suomen startup-toimittaja. Kyllä. Sitä varmaan. Startuppeja vuodesta Käpy tai 2011 lähtien seuranneen, niin mä oon nähnyt kaikkien suomalaisten yksisarvisten eli miljardiarvosten startuppien nousun sieltä pienestä, kun ne on keränneet ekaa rahoitusta siihen, kun ne on sit päätyneet isoiksi tai feilanneet, niin kaikenlaista on tullut nähtyä matkan varrella. Vau! Ihan mahtavaa päästä vähän syventyyn sun osaamiseen, mitä oot nähnyt ja startuppeihin ylipäätään. Mutta jos lähdetään siitä, Elina on nyt täällä, sinä oot joskus lähtenyt journalismin tielle, niin mistä innostus talousjournalismiin on lähtenyt? Mä oon siis aloittanut toimittajana 13-vuotiaana. Okei. Mä siis perustin koululehden ja tuolla siis Savossa Siilijärvellä. Ja se työnäytteenä niin mä marssin Savon toimitukseen, että mä oon Elina ja voisin kirjoittaa teille. Näin mä sitten sain ryhtyä kirjoittamaan niille nuorten sivuja, tein kirja-arvioita ja sitten oli koko lukijoiden oma kolumnipalsta ja niin edelleen. Ja sitten suoraan lukiosta päädyin opiskelemaan journalistiikkaa Jyväskylän yliopistoon. Ja tein opiskelujen ohessa paljon töitä Keski-Suomalaiseen, joka on siellä maakuntalehti. Ja sitten päädyin kesätöiden kautta myöskin Hesariin ja sen jälkeen vakituiseksi toimittajaksi 9 vuoden ajaksi Talouselämä-lehteen. Miten mä päädyin nimenomaan taloustoimittajaksi, kun siis musta piti tulla eka kulttuuritoimittaja. Mä ajattelin, että kirjoista kirjoittaminen on niin kuin makeita, mitä mä tiedän. Mutta sitten mä oon myöskin nörttityttö, pelaaja ja mun isä on itse asiassa pääomasijoittaja. Mm-hmm. Se selitti mulle, niin kun me oltiin pieniä, niin se selitti jostain niin kuin sydämen mitraaliläppää, bla bla, terveysteknologia jutuista. Mulla oli niin kuin normaalia, että ollaan innoissaan jostain keksinnöstä, että niin kuin tämmöinen uusista yrityksistä. Mutta sitten kun mä olin siis kesätoimittajana Keski-Suomalaisen taloustoimituksessa. Mä tajusin, että ne mun kollegat, ne herrat ymmärsivät kyllä sitä paikallista konepajateollisuutta tai metsäteollisuutta, mutta ei ne oikein ymmärtäneet sitä uutta digitaalista taloutta. Et silloin oltiin jossain vuodessa 2008 ja 2009 ja tämmöiset niinku ekat suomalaiset menestystarinat pelialalla alkoi olla niinku orastamassa siinä. Se asenne vaikkapa yhtenä kesänä Hesarin taloustoimituksessa, kun Angry Birds ilmestyi ja alkoi niinku Wall Street Journalissa oli niinku aukeaman juttu suunnilleen Angry Birdsista. Ja sitten tämmöinen metsäteollisuutta seuraava taloustoimittaja, sitä oli sitten silleen, eihän niiden liikevaihto ole vielä edes miljardia. Se ymmärrys oli niinku tätä luokkaa, mutta mä olin innoissani peliyrityksistä ja startupeista ja aloin kirjoittaa niistä ja jälkikäteen ajattelin, että se oli sitten hyvä, että mulle kuitenkin annettiin se mahdollisuus ja annettiin tilaa perehtyä siihen, koska siitä tuli sitten miljardipistettä. Joo. Ja kun sä tuossa toimittaja, reporteri, journalisti kentällä olet toiminut, niin oliko se myöskin sinä hetkenä niin kuin, vähän niin kuin omassa niisissä, että ei ollut muita vastaavanlaisia niin kuin journalisteja?
tekemässä samanlaisia juttuja? No vähän kyllä, ja ei oli sellaisia henkilöitä, jotka oli olleet vaikkapa Piilaaksossa jollakin opintomatkalla kuuntelemassa asiaa innovaatiojournalismista. Oli sen niminen yhdistys. Okay, Tekniikka- ja talouslehdessä oli joitakin semmoisia nörttitoimittajia esimerkiksi silloin jo ja niin kuin, jonkin verran. Mutta silloin kun mä aloin 2011 Talouselämä-lehdessä sitä seurata järjestelmällisesti startupien keräämää rahoitusta. Meillä oli taulukko, jossa me listattiin kaikki rahoituskierrokset ja uutisoitiin niistä. Niin se oli eka kerta, kun järjestelmällisesti joku alkoi seurata tätä alaa sillä tavalla. Kyllä. Ja sillä tavalla niin käynnisti sen tai auttoi ehkä ruokkimaan sitä alaa. Että se oli samaa aikaa, kun se koko startup-buumi Suomesta lähti käyntiin. Eli samaa aikaa 2009, kun Aalto-yliopistossa Kristo Ovaska ja kumppanit perusti Aalto-ES:n ja lähti niin kuin tämä buumi käyntiin. Vau, toi on hienoa, että sulla on ollut siis nuoresta asti ihan niin kuin tiedossa tämmöinen intohimo kenties kirjoittamiseen ja asioiden tutkimiseen. Jos vähän scrollataan taaksepäin, eli meidän kuulijoille, joille startup ei ole niin tuttu ehkä käsitteenä, niin jos me määriteltäisiin startup lyhyesti, että mikä on startup ja mikä erottaa normaalin tai ihan perusyrityksen ja startupin, että mikä se ero on, milloin voidaan puhua startupista. Tai minkä tahansa uuden yrityksen startupista. Joo. No startup on nuori, innovatiivinen yritys, joka hakee skaalautuvaa liiketoimintamallia ja pyrkii nopeaan kansainväliseen kasvuun. Sitten taas, jos puhutaan kasvuyrityksestä, niin se ei ole suora synonyymi, vaikka sitä joskus virheellisesti sellaisena käytetään. Kasvuyrityksellä on jo liikevaihtoa. Se on esimerkiksi 1-10 miljoonaa tai enemmän. Siis niin kuin, että se on jo sellaisessa mittaluokassa, että se on päässyt jo skaalaamaan liikevaihtoja ja kansainväliseen kasvuun. Eli tällainen erottelu siinä. Mutta startupin pointti on se, että se hakee kunnianhimoisesti kasvua ja usein se tarvitsee siihen pääomasijoittajan apua, koska sitä pyritään tekemään niin, ensinnäkin ne on teknologia-alueita, jotka vaatii usein paljon pääomaa päästäkseen ylipäätään, että ne saa tuotteen prototyypin tehtyä. Tai ne pyrkii niin nopeasti kansainväliseen laajentumiseen, että jos ne tekisi sitä tulorahoitteisesti, niin markkina olisi viety ja ne olisi vielä lähtökuopissa. Tuo on aika tyhjentävä määritelmä mun mielestä, että silloin on hyvä mennä eteenpäin. Joo, ja meille hyvä muistutus myöskin toistaa tota määritelmää myöskin muille, kun puhutaan startupista ja kasvuyrityksistä, koska meilläkin voi mennä nämä puurot ja vellit sekaisin aina silloin tällöin. Kyllä, mutta me ollaan havainnoitu, kun toimitaan opiskelijoiden kanssa, että just kun puhutaan startupeista, niin lähdetään ihan siitä määritelmästä, että miksi puhutaan startupista, miksei yrityksestä ja näin poispäin, mutta joitakin ihmisiä tai opiskelijoita, joita kiinnostaa yrittäjyys, niin se startup-sanana voi pelottaa tai se ei resonoi. Ja sen takia me haluttiin puhtaasti oma jakso niin kuin tähän startupien ympärille. Ja kyselläänkin, että minkälainen on niin kuin Suomen startup-kenttä ja erityisesti vaikka vuonna 2025 tai minkälainen on Suomen startup-kenttä nykyisin? Jos mä tartun ensin tuohon, että miksi startup ei resonoi tai jotenkin voiko se, niin kuin, että mitä ennakkoluuloja. Mä niin kuin aistin tuossa, että siihen liittyy joku ennakkoluulo tai semmoinen vähän niin kuin pelko tai huoli tai mikä se on. Niin tietysti se, että jos julkisuudessa, ja katso siis tässä peiliin, korostuu tietynlainen menestyjäpuhe tai rahoituskierrospuhe, yrityskauppamiljonääripuhe, tai jotenkin, joka näyttää jollakin tavalla pinnalliselta, ahneelta tai tällaiselta, niin sitten tietysti voi olla, että se mielikuva voi olla ylikorostunut. Mutta enimmäkseen kyse on tosi intohimoisesti jostakin asiaa ajattelevista ihmisistä, jotka on havainneet vaikka opiskellessaan tai jossakin kesätöissä tai työpaikallaan jonkin ongelman. Että hei, kun me ollaan töissä tässä konsulttiyrityksessä X, ja yleensä meidän asiakkailla on tuollainen ongelma. No oikeasti me kyllä keksittäisiin tähän ratkaisu, joka voisi olla tämä. Että jos me kehitettäisiin tämmöinen ohjelma, niin sitten se parantaisi niiden kaikkien yritysten elämää. Ja sitten ne fiilaa sitä niin paljon, että ne perustaa siitä oman yrityksen. Tai ajatellaan, että tämä parantaa jotenkin maailmaa, tämä saattaa ratkaista ilmastonmuutosta, tämä saattaa parantaa ihmisten terveyttä, niillä voi olla siinä joku merkitys, mitä ne ajattelee, että ne pystyy tekemään tällä yrityksellä niiden keksinnön kautta. Tosi monet tekee jotain intohimojuttuaan ja kokee sen tosi merkityksellisenä. Ja sitten
okei, startupit voi olla epävarmoja työpaikkoja. Ne on vielä uusia. Suuri osa sitä feilaa. Mutta toisaalta niihin liittyy semmoinen niin kuin luovan tuhon käsite. Joku kaatuu, niin sitten uutta syntyy koko ajan ja se uusi voi olla tehokkaampaa, parempaa, kasvavampaa. Siihen liittyy semmoinen optimismi. Ja se on se, minkä takia mä rakastan kirjoittaa startupeista, koska ne on luovia, ongelmia ratkaisevia ihmisiä, jotka pyrkii kasvuun, ajattelee, että teknologia voi olla joku keino parantaa maailmassa asioita tai tehdä asioita paremmin. Ja siihen ei liity semmoista niin kuin jymähtämistä ja semmoista niin kuin stagnaatiota. Niin semmoista niin kuin byrokratiaa ja korporaatiota ja semmoista niin kuin, niin kuin et startupeissa tosi nuorena sä voit saada paljon valtaa, niin paljon kuin sulla on niin kuin paukkuja ja intohimoja ja oppimiskykyä, niin sä voit edetä, koska sä, niin kuin, sä opit siinä tehdessäsi ja sitten toimitusjohtajana sä joudut samaan aikaan opettelemaan myyntiä ja markkinointia ja asiakastyötä ja teknologiaa ja kaikkea mahdollista. Ja vaan niin kuin taivas on rajana. Eli niin kuin se innostus on tarttuvaa ja jotenkin pitää ihmisen elossa. Kyllä. Tämä oli siitä, mä halusin torpata heti. Joo, tämä on hyvä. Tämä on tosi hyvä. Eli käytännössä luovaa ongelmanratkaisua, jos sulla on intohimo johonkin asiaan ja mahdollisuus esimerkiksi hyödyntää teknologiaa, jotta se skaalautuu sitten mitä ikinä ratkaisetkaan. Joo, toi on tosi hyvin sanottu. Ja ehkä jos lähipiirissä ei ole vaikka ihmisiä, jotka on startupeissa, tai se on vähän tuntematon aihe, niin se voi tuntua semmoiselta, että no ei, toi ei varmaan niin kuin ole oma juttu. Me ollaan Hanneksen kanssa nimittäin seurattu nyt tätä yrittäjyys, vähän niin kuin brändiä. 90-luvulla yrittäjyys oli aika huonossa, tai 90-luvun jälkeen yrittäjyydestä puhuttiin ehkä vähän huonolla slangilla, tai se ei ollut missään ihan parhaassa valossa, mutta nykyään, kun työskennellään nuorien kanssa, niin yrittäjyys on kovassa huudossa. Että se on niinku semmoinen uravaihtoehto, ja monet haluaa tehdä sitä, some on mahdollistanut myöskin, että voit toimia yrittäjänä ja saada sieltä tuloja, mutta ehkä tämä startup on vähän niin kuin jäänittelee sivulle niin kuin mahdollisuutena. Niin. Startup on niinku se työkalu siihen, kun sun kunnianhimo ei ole vaan tehdä itsellesi duuni, vaan tehdä 100 duuni tai 1000. Kyllä, toi oli tosi hyvin sanottu itse asiassa. Että, joo. Okei, se startuppien tila. Joo, kyllä. Okei, mä ajauduin sivupuolelle. Mutta siis startup-kentästä, niin kuin, että miltä se nyt niin kuin näyttäytyy tällä hetkellä? No siis mä itse elin sen 2010-2020-luvun välin niin kuin sen nousun ja boomin, sen hypeen. Se oli ihan mahtavaa ja niin kuin ehdottomasti just nimenomaan sen kaiken energian takia se tarttui myöskin muhun ja se innostus ja optimismi. Mutta niin, millainen se tämänhetkinen niin kuin tilanne näyttää, että onko se vahvoilla myöskin vai onko jotain muutoksia tapahtunut? Ensinnäkin siis kenttähän on kasvanut. Startuppien rahoitus, pääoman kerättyn rahoituksen määrä on niin kuin 10 vuodessa, nyt en ehkä ulko-osaa heittää, mutta siis yli 10-kertaistunut joka tapauksessa. Että jos silloin alun perin oltiin niin kuin 2009 ja näin oltiin niin kuin joissakin sadoissa miljoonissa kaikki suomalaiset yritykset keräsivät Suomessa. Joo. Ja nyt ollaan niin kuin siellä 1,4 miljardin tasolla vuodessa, mitä suomalaiset startupit kerää, niin mittakaava on ihan erilainen. Suomeen on kasvanut useita tällaisia yksisarvisia, eli miljardin arvoiseksi katsottuja kasvuyrityksiä, joista nyt sitten odotetaan monesta, että niistä tulee seuraavia isoja yrityskauppoja tai jopa pörssilistautumisia ehkä Yhdysvaltoihin. Parhaassa tapauksessa voisi käydä näin. Tänäkin vuonna ehkä odotetaan jotain tämmöistä. Ja sitten on niin kuin vahva semmoinen keskiluokka, semmoiset yritykset, jotka on keränneet 10-50 miljoonaa, joilla on yli 10 miljoonan euron liikevaihto. Ja sitten on semmoinen hyvä aluskasvillisuus sieltä tulossa olevia yrityksiä. Paljon vahvoja teknologia-alueita. Meillä on paljon sellaisia niin kuin, tieteeseen perustuvia niin sanottuja deep tech-yrityksiä, syväteknologiaa, jotka kehittää vaikkapa uusia materiaaleja, uusia proteiineja ja jotka vaatii tehdasinvestointeja. Ja startupit voi olla myöskin tehtaita. Se Solar Foods, joka rakentaa Vantaalle tehdasta, onko se jo valmis itse asiassa.
ja joka tekee tämmöistä niin kuin Solein-nimistä uutta proteiinia elintarvikkeisiin. Eli startupien skaala on Suomessa niin kuin tosi laaja ja ne voi olla niin kuin hyvin teollistakin toimintaa sit oikeasti. Eli meillä on semmoinen hyvin moninainen, varsin toimiva ekosysteemi. Euroopan laajuisesti Helsinki on ihan vahva kenttä tai keskittymä, mutta sitten jos nyt vaikka tuolla kansainvälisessä mediassa verrataan tai listataan jotain niin kuin Euroopan kovimpia yksisarvisia tai todennäköisempiä pörssilistautuja tai näin, niin valitettavasti ihan siellä listauksessa aika harvoin suomalaiset on. Tai vaikka kun suosittelen lukemaan sellaista startup-mediaa kuin Sifted, se on tosi laadukas. Englanninkielinen siis Financial Timesin tavallaan vähän niin kuin pikkusisko. Niin Siftedissä oli esimerkiksi tämmöinen niin kuin Euroopan tekoäly startupit-listaus. Ja siellä oli niin kuin yksi suomalainen kova firma mainittu. Ja sitten sekin myytiin just Silo.ai. Onko ne sitten ne suurimmat maat, mitä siellä on, Saksa ja Lontoo? Joo. Kyllä, siis se on niin kuin Lontoo hallitsee tosi paljon, sitten Ranska ja Saksa ja myöskin Tukholma. Niin kyllä me niin kuin ollaan syrjäinen reunavaltio, mutta siihen nähden, niin suhteessa PKT, niin tosi niin kuin hyvin pärjäävä. No, mutta iloisia uutisia meille siis. Kyllä. Ja siis totta kai kansainvälinen niin kuin markkinat on olleet tosi vaikeat kaikille startupeille. Rahoituksen määrä oli niin kuin kärsi ensin koronapandemian aikaan ja sitten se kärsi Venäjän hyökättyä. On ollut vaikea korkomarkkina, on ollut siis pörssilistautumiset on ollut kiinni, mikä vaikuttaa selkeästi sitten taas niin kuin startupien rahoitukseen. Eli on niin kuin paljon sellaisia kansainväliseen taloustilanteeseen liittyviä asioita, jotka vaikeuttaa tilannetta, mutta suhteessa siihen suomalainen startup-kenttä on pärjännyt tosi hyvin. Jep. Kaikki kriisit samaan aikaan. Tai peräkkäin, ei ihan kauheasti. Mutta siihen nähden ollaan pärjätty tosi vahvasti. Joo. Muistaaksä sä niin kun sitä eroa 2008 talouskriisin ja nyt tämän välillä, että nyt on ollut niin kun ehkä pienempi kriisi, mutta ne on ollut peräkkäin. Vai oliko se 2008 ehkä semmoinen voimakkaampi vaikutukseltaan? Startupin kannalta ne on täysin erilaisia. Joo. Eli vuonna 2008 ei ollut Suomessa tällaisia pääomasijoitusrahastoja. Kyllä. Ei ollut olemassa tällaisia kansainvälisiä kasvuyrityksiä kuin meillä nyt on. Eli ei pysty vertaamaan. Niin. Sen sijaan vaikka niin kuin vielä muinaisempi niin kuin dotcomin puhkeaminen, niin on niin kuin siis taas niin kuin hyvin erilainen tilanne. Et silloin niin kuin koko internetin kehitys, pääomasijoitusmarkkinoiden kehitys, niin kuin kaikki on niin mullistunut niin perustavanlaatuisesti, että niitä ei voi verrata toisiinsa. Joo. Tosi hyvä nosto, kyllä. Me luettiin nimittäin sun tekemistä jutuista. Tällainen ilo irti taantumasta. Startup-yritysten määrä Suomessa on romahtanut, mutta jos vanhat merkit pitää paikkaansa, talouden huonot ajat voi johtaa uuteen aaltoon yrityksiä. Niin meitä kiinnostaisi tulevaisuuskuva tästä, eli onko tarpeen Suomessa tehdä korjausliikkeitä, jotta noiden startup-yritysten määrä lähtisi nousuun? No toi on 2 vuotta vanha juttu ja startup-skeneessä asiat tapahtuu aina todella nopeasti. Tuossahan oli kyse siitä, että pitkän niin kuin talouskasvun jälkeen, siinä kun startupit oli imeneet valtavasti pääomaa, niin ne olivat myös palkanneet. Oli ihan valtava työvoimapula. Ja siinä tilanteessa, jossa peliyritykset kasvoi ja rekrytoi ja jos sä saat 100 000 palkkaa niin kuin jostakin pelifirmasta vuodessa, niin sun tavallaan motivaatio lähteä riskillä perustaa omaa firmaa on ehkä vähän pienempi. Jolloin todennäköisemmin suuri osa ihmisistä on töissä siinä isommassa pelifirmassa kuin perustaa paljon pieniä. No sitten taas, jos taloudella menee huonosti, on irtisanomisia, niin 3 työtöntä koodaria aika niin kuin matalalla riskillä perustaa uuden firman. Ja toi niin kuin tavallaan perustuu siihen, eli siksi mä sanoin, että talouden huonot ajat voi johtaa uuteen aaltoon yrityksiä. Eli nyt kun on sitten koodareitakin työttömänä ja on ollut YT-neuvotteluita ja irtisanomisia, niin kyllä uskon, että nyt tuolla on luova tuho tapahtumassa ja siellä syntyy uusia yrityksiä, jotka sitten on uuden kasvun siemen. Me ollaan huomattu itse asiassa tätä, koska Metropoliassakin on tieto- ja viestintätekniikan opiskelijoita ja siellä on kyllä yrittäjyyttä kohtaan
innostus kasvanut. Jos on vaikeampi löytää omaa koulutusta vastaavaa työtä, niin sitten vaikka sitä nyt kutsuisi pakkoyrittäjyydeksi, niin ainakin se on niin kuin tuottavaa toimintaa, jossa sitten niin kuin haetaan kasvua. Ja parhaassa tapauksessa se on niin kuin koko Suomen eduksi, että tehdään jotain tuottavaa. Joo, ja kun mainitsit nyt tämän Suomen edun, niin jos otetaan tätä kuvaa vähän isommalle ja puhutaan Suomen taloudesta, niin satuttiin myös kuuntelemaan tämmöinen jakso, kun Kultainen sukupolvi pelastaa Suomen. Eli teidän HS Vision podcast, jossa puhuttiin siitä, että yhtäkkiä kaikki toivovat, että kasvuyhtiöt pelastavat Suomen. Onko kultaisesta sukupolvesta siihen? Niin mitäs ajatuksia tästä kysymyksestä? No toi siis perustuu tosiaan Mika Malirannan Pinnan alla -kirjaan ja hänen niin kuin taloudelliseen datansa tästä asiasta. Ja mä tunnustan, mä en ole lukenut sitä koko kirjaa, vaan mä olin lukenut hänen haastatteluitaan. Ja mä olin saanut ehkä myöskin vähän väärän käsityksen siitä, mikä se koko data sitten on. Niin me ollaan Mikan kanssa, Malirannan kanssa puhuttu sit siitä datasta ja aineistosta. Ja olen tällä hetkellä vakuuttuneempi siitä, kuin tuossa podissa olin. Käsityksiään saa korjata, kun on ollut väärässä. Kyllä, se on hyvä. Mutta tuossa niin mä ehkä nostin sen, että kyllä on tosi niin kuin kovia näitä kasvuyrityksiä, jotka on nousseet jo hyvään sarjaan, mutta että tavallaan riittääkö se mittakaava. Mutta sitten kun tarkastelee niin kuin suurempaa aineistoa tuolla niin kuin tulossa olevaa ja uutta luovaa yrityskenttää, niin se tosiaan datan mukaan vaikuttaa siltä, että siellä on erittäin lupaavaa orastavaa kasvua. Ja sillä ihan oikeasti on niin kuin merkitystä Suomenkin mittakaavasta. Ja sitten jos ajattelee, että vaikka Suomeen syntyy 100 miljoonan euron yritystä, niin kuin mikä olisi tavallaan sellainen seuraava askel, mistä esimerkiksi pääomasijoittaja Timo Ahlo Lifeline Venturesista on puhunut, mikä on niin kuin heillä tavoitteena. Ja sitten miettii niiden luomaa työpaikkoja ja verotuloja ja muuta, niin sitten tavallaan sellainen niin kuin skaala siinä alkaa myöskin niin kuin vaikuttaa. Eli vaikka yksittäisen kasvuyrityksen merkitys voi olla vielä pieni, jos ei Supercell, niin sitten tavallaan se koko kenttä siinä voi niin kuin auttaa Suomea nousuun. Onko tämä 100x100 tavoite asetettu johonkin vuoteen 2050? Muistatko tällaisia? Se oli nopeampikin tavoite. En muista ulkoa, mikä 2050. se tavoite. Mä muistan ainakin, että oliko se Startup-säätiön niin kuin tavoite nimenomaan. Ei ole kyllä kauhean kunnianhimosta niille. Olisin ajatellut, että niin nopeammin. Siis mä voin muistaa väärin, mutta... Se oli näin. Niin. Muistat Hannes oikein. Laittaisin kyllä riman vähän nopeampaa aikataulua. No mutta jos on niin monta sellaista niin Startup-säätiön kaltaista tahoa, toimijaa, niin kuin me esimerkiksi tai muissa korkeakoulussa, että jos jokaisella on vaikka semmoinen kunnianhimo ja tavoite, niin sit se 100 niin monistuu tällä tavalla, eikö niin? Että... Niin, kyllä. Korjausliikkeestä mennään sitten tienaamiseen. Kun puhutaan startupeista, niin itselle ainakin tulee mieleen just Volt ja Miki Kuusi ja verolistan kärjessä. Että ihmisillä on tällaisia mielikuvia, että startupin perustamalla voi tehdä pikavoittoja, niin tienaako startup-yrittäjät? Ja sitten samalla otetaan tämmöinen ryysyistä rikkauksiin artikkeli täältä, joka argumentoi tätä, niin miten on startup-yrittäjien palkanlaita? Niin, mä viittasinkin siihen, että julkisuudessa ehkä korostuu helposti semmoiset niin kuin pääomasijoituskierrokset ja myöskin sitten ne yrityskaupat. Ja niissähän myöskin niin kuin on hyvin harhaanjohtava ajattelu, että se pääomasijoitus ei tule sille yrittäjälle. Jos yritys X saa 10 miljoonaa, niin se yrittäjä ei saa sitä tyypillisesti, vaan se raha kuluu siihen teknologikehitykseen ja työntekijöiden palkkoihin. Ja sitten, jotta se raha, sijoittajilta saatu raha, jonka vastineeksi on pitänyt antaa yrityksen osakkeita, eli omistussiivu siitä, jotta se kestäisi mahdollisimman pitkään, jotta sun ei tarvitse olla taas hattu kourassa, niin ethän sä nyt halua hukata sitä rahaa siihen, että sä vaan itse nostat sieltä korkeata palkkaa. Joten jos sä oot ihan alkuvaiheen yrittäjä, joka on niin kuin onnistunut saamaan ensimmäisen 200 000 euron siemenvaiheen sijoituksen joltakin bisnesenkeleiltä, niin sä saat sillä palkattua ehkä niin kuin 2 hyvää koodaria, mutta
jotta sä oot saanut ne houkuteltua, niin sulle ei jää rahaa sun omaan palkkaan kauheasti. Eli tavallaan tässä on niinku semmoinen, pitää ymmärtää se, että mikä se startupin toimintalogiikka on. Hyvin suuri osa ihan alkuvaiheen startup-perustajista, silloin kun niillä on vasta idea, ne ei saa palkkaa mistään. Ne elää omilla säästöillään tai opintotuella tai raamen budjetilla. Niin, jollakin niin ihan, sitä sanotaan bootstrappäämiseksi ihan kyllä, syystä. Se on niin kuin kengännahapudjettia. Eli moni tekee sen niin kuin ihan niin kuin omasta selkänahastaan siinä vaiheessa. Ja sitten kun saadaan ne ensimmäiset sijoitukset, niin ehkä voi niin kuin ottaa 2-3 tonnin palkkaa. Semmoista aika vaatimatonta, jolloin niin kuin tulee toimeen. Sitten kun aletaan puhua niin kuin 2 miljoonan pääomasijoituskierroksista, se voisi näyttää siinä artikkelissa oli itse asiassa semmoinen hyvä grafiikka. Scrollataan siihen grafiikkaan, siihen kiitos. Tuossa näkyy just se, mitä mä selitin. Eli tuossa niinku havaitaan selkeästi eri ryhmiä siitä, että missä vaiheessa yritys on ja paljonko se on kerännyt sijoittajilta rahaa. Ja siinäkin on tietysti paljon niinku skaalaa siinä sen mukaan, että paljonko yritys sit on onnistunut jo tuottamaan itse liikevaihtoa, että onko se kannattavaa vai tekeekö se hirveää tappiota ja niin edelleen. Mutta jos vertaa suomalaisiin toimitusjohtajiin, joiden ansiomediaani on 11 000 euroa kuussa, niin startup-perustajat jää paljon alle ja vertautuu enemmän niin kuin tavallisiin niin kuin ohjelmistokehittäjiin tai muihin niin kuin asiantuntijaduunareihin. Joten sitten niin kuin isommille ansioille alkaa päästä vasta sitten, kun on oikeasti kasvuyrityksen toimitusjohtaja ja se yritys on niin kuin isommassa mittakaavassa. Sitä ennen kuin se on niin kuin enemmän niin kuin siitä, että pitää säästää sitä rahaa ja käyttää sitä järkevämmin kuin omaan palkkaan. Jep. Se varmaan kuulostaa hämmentävältä, kun startupien yhteydessä puhutaan niin isoista sijoituksista, niin se voi sitten sekoittaa siihen, että se menisi suoraan niiden perustajien pussiin, niin kuin sanoit. Kyllä. Ja sitten matkan varrella, kun se yritys kasvaa ja sen arvo on noussut, niin kyllä osa perustajista myy sitten osan siitä yrityksestä matkan varrella niille pääomasijoittajille. Eli ne ei myy sitä kaikkea vielä, mutta saattaa niinku rahastaa silleen, että sitten ei niinku polttele kauheasti silleen, että no, paperilla tämä mun firman arvo on niinku 100 miljoonaa, mutta mä asun tuossa kämäisessä rivarissa Korsossa tai jotain, anteeksi korsolaiset. Mutta siis eli niin kun, silloin tavallaan se poistaa sitä painetta siltä yrittäjältä ja vähän vapauttaa sitä tilaa ajatteluun ja voi olla vielä kunnianhimoinen ja sitä virtaa jää. Eli joskus uutiset niistä isoista rahoituksista, niin osa niistä menee myöskin niille perustajille ja silloin nämä yrittäjät näkyy verolistoilla. Ja tässä on semmoinen jännä puoli, että silloin kun mä aloitin taloustoimittajana, niin siellä verolistan kärjessä oli semmoiset niinku teollisuusperheiden perijät, semmoiset niinku hissiyhtiökoneen Berliinit ja kaikenlaiset sellaiset. Ja nyt, keitä siellä tällä hetkellä? Juuri ne. Startup-miljonääriä. Eli tällä hetkellä tilanne on se, että mä tunnen kaikki verolistan tyypit, koska mä oon tutustunut niihin jossain Slashissa, kun ne on ollut opiskelijoita. Eli se on niinku semmoinen kannustava. Ja tutkija Anna Kontula on myöskin puhunut tästä, miten se vaikuttaa tämän uuden rikastuneen startup-luokan arvoihin. Eli he on tulleet tavallisemmista lähtökohdista. He on niinku tavallisia perheenisiä tai äitejä ja insinöörejä. Voivat tuntea sen niinku tavallisemman elämäntavan. He ei ole niinku teollisuusperijöitä. Ja sen takia moni näistä myöskin puhuu hyvinvointivaltiosta, puhuu mielellään siitä, että miten ne maksaa veronsa ja haluaa sillä tavalla osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun ja käyttää sen saamansa julkisuuden niin kuin siihen, että voi niin kuin välittää niitä hyviä sellaisia niin kuin arvoja. Kyllä, ja itse asiassa hyvä, kun mainitsitkin tuon, että olet tavannut näitä startup-yrittäjiä silloin, kun on ollut vielä opiskelijoita vapaaehtoisena Slashissa, niin sä oot haastatellut paljon myös
eri alojen startup-yrittäjiä, niin onko sulle jäänyt mieleen mitään sellaista tapausta, missä sä et olisi itse nähnyt ehkä sen startup-yrityksen potentiaalia, mutta jälkikäteen oot joutunut myöntämään, että olit väärässä? Esimerkiksi siis viime vuonna yhden isoimman rahoituksen kerännyt firman, jonka nimi on HostAway. Ne tekee siis tämmöistä vähän niin kuin taustasoftaa asuntoja vuokraaville tahoille. Siis vähän niin kuin jos on niin kuin Airbnb ja muut tämän kaltaiset, niin sit niiden ohjelmista pyörii siellä taustalla. Ja tämän kaltaisia vähän niin kuin jollekin alalle softaa tekeviä B2B SaaS-firmaksi kutsuttavia firmoja, niitä on niin kuin 100 tusinassa. Ja mä ajattelin, että tämä on vaan niin kuin random tällainen. Ja en olisi arvannut, että siitä tulee yksi Suomen kovimmista kasvuyrityksistä. Se keräsi viime vuonna 345 miljoonaa euroa rahoitusta. Ja siitä oli siis just osa tätä, että perustajat myivät osan ja rikastuivat. Että tässä on mukana myöskin yksi iranilainen perustaja, joka on niin kuin miellyttävän mahtavaa, että tässä on niin kuin, kovin vaurustunut maahanmuuttajataustainen suomalainen yrittäjä. Okei, wow. Elikkä oliko se, mikä yrityksen nimi olikaan? Katsotaanko sitten? HostAway. HostAway, joo. Jep. Ja en olisi uskonut, että he pääsevät niin nopeasti tällaiseen menestykseen. Wow. Ja tämä on niin kuin lähes miljardin arvoinen oli siinä rahoituskierroksella ja tulee kyllä olla tosi kova story Suomessa. Joo, ensimmäistä kertaa kuulen, mutta mielenkiintoista. Tuosta mulla tuli niinku mieleen, että just yritykset, jotka ei välttämättä tee niinku hirveän seksikkäitä tuotteita tai muuta palveluita, niin Relex esimerkiksi. Joo. Et Relex oli niinku, tosi niinku under the radar tai aika low key niinku, vaihteella. Sitten yhtäkkiä vaan kaikki alkoi puhua Relexistä. Niin, sille vähittäiskaupan automaatiota ja se niinku semmoinen niinku siellä taustalla rullaava kone, joka optimoi sitä, että kaupan hyllyssä on oikeita asioita oikeaan aikaan oikeaan hintaan. Niin sekin oli vaan sellainen niinku 3 suomalaisen tutkijataustaisen niinku insinööri, hyvin niinku silleen pedantin puurtaja tyypin jotenkin ja sydämellisen ihmisen perustama firma, joka tekee niin kuin laadukkaasti asioita oikein, ratkaisee asiakkaan ongelmaa ja tosi niin kuin pääomatehokkaasti. Siis molemmilla näillä yhdistyy itse asiassa se, että ne on pääomatehokkaita. Eli siinä tilanteessa, jossa startupeille oli tosi vaikeaa kerätä rahoitusta, HostAway onnistui silti siinä jo ennen tätä kierrosta, mistä mä aikaisemmin puhuin, koska ne ei niinku tuhlanneet rahaa. Eli Jenkeissä piilauksessa on semmoinen niinku holtiton, kerätään valtavilla valuaatioilla arvostustasolla isoja summia ja sitten sitä niinku poltetaan sitä sijoittajien rahaa tosi paljon nopeammin. Suomessa ollaan saatu aina vähemmän rahaa, on pitänyt olla säästäväisempi, eli yksikköekonomian on pitänyt olla kunnossa. Sen, että sun oikeasti kauppa on kannattava. Kyllä. Ja on pitänyt miettiä asioita tehokkaammin. Niin näissä niin kuin molemmissa yhdistyy semmoinen niin kuin kannattava liiketoiminta. Niinpä. Ja se on harvinaista, mutta noussut uuteen arvoon. Joo. Mä luulen, että se on sen nimenomaan Suomen vahvuus, että täällä on vähän niin kuin ollut just tällaista niukkuutta ja niukkuuden ajattelua, niin sitten se ehkä kantaa just siihen, vaikka pääomaa tulisikin, niin sit sitä ei lähdetä niin kuin, spendaamaan. Kyllä. Ihan just toi on itse asiassa ollut myöskin Woltin sen huikean arvokkuuden tai niin kuin ydin, että koska ne on lähteneet liikkeelle sellaisista kaupungeista, jotka isojen pelureiden mielestä ei olisi niin kuin ollenkaan kannattavia, mutta niitä on pitänyt hioa se niin kuin niukkuuden vuoksi olla tehokkaampia kuin muut, joka on johtanut parempaan kannattavuuteen. Kyllä, just näin. Vau. Hyvät sisäpiiritietoa melkein voisi sanoa. No, joo. Mutta sä oot nähnyt niinku just näitä startup-yrittäjien elinkaarta. Niin mitä niinku sä oot sit siitä niinku itse oppinut ja mahdollisesti tunnistanut, että mitkä olisi vaikka semmoiset toistuvat menestyksen avaimet, joiden muiden kannattaisi ehkä pyrkiä tavoittelemaan?
Smartlyn perustaja Kristo Ovaska esimerkiksi on puhunut paljon paristakin eri asiasta, jotka niin kuin liittyy toisiinsa. Eli eka niistä on siis product market fit, joka on aivan keskeinen. Eli se, että sulla täytyy sen tuotteen olla jo, niin kuin ratkaista se asiakkaan tarve, olla asiakkaalle aidosti niin kuin tarpeellinen ja arvokas. Ja että ollaan siellä asiakkaan kanssa tekemässä sitä. Eli ei niin, että sä itse kehität sen tuotteen jotenkin niin kuin mielestäsi valmiiksi. Ja sitten lähdet markkinoille sen kanssa. Ja niin kuin lähdet henkseleitä paukutellen, että nyt me laajennutaan muuten Jenkkeihin tai Ruotsin markkinoille. Vaan niin, että sä oot ensin kehittänyt sitä tuotetta asiakkaan tarpeita kuunnellen ja niin, että ne asiakkaat oikeasti niin kuin alkaa repiä sitä sun käsistä suunnilleen sitä tuotetta. Se on kuvannut semmoista prosessia, missä niin kuin ne koodasi aivan villinä niin kuin, sen niin kuin niiden asiakkaan tarvitsemia asioita siihen. Ja ne kuvasi, että ne repi sen kasvun heistä suorastaan, koska se niin kuin oli niin tarpeellinen sille asiakkaalle sitten auttoi siinä. Sitten kun niin kuin se on kohdallaan, niin sitten sitä voi lähteä kasvattamaan. Mutta ennen kuin se on kohdallaan, niin ei ole mitään järkeä kaataa siihen niin kuin kasvattamiseen rahaa ja alkaa rekrytoida ja kasvaa ja kuvitella siitä jotain ennen kuin on todistanut sen, että se toimii. Ehkä tämä on niin kuin ensimmäinen semmoinen oppi. Te haluaisitte 3 pointtia. Kyllä, eli ensimmäisenä product market fit kuntoon. Joo. Mä myönnän, että mä en tehnyt silleen kotilaksi, että mä nyt osaisin äkkiseltään sanoa, mutta jos tavallaan mä koen, että mä niinku toimittajana, kun mulle pitchaa siis startupit samalla tavalla kuin niinku pääomasijoittajalle, että ne sijoittaa rahaa, mä tavallaan sitä niinku mun huomioita ja sitä, että mä niinku valitsen, mistä mä teen sitä juttua. Ja se aika on niinku se rajallinen pääoma siinä. Niin samalla tyyppisillä kriteereillä mäkin niin kuin arvioin sitä, että mikä voi olla tarpeeksi, niin kuin, mikä on niin merkityksellistä tässä maailmassa, mikä osuu sellaiseen markkinamurrokseen, eli tavallaan missä on se niin kuin markkinatrendi ja koko niin iso, että tämä on tärkeää ja kiinnostavaa ja arvokasta. Missä on sellainen tiimi, johon mä tavallaan niin kuin uskon, tai mihin sijoittaja uskoo. Se on osittain niin kuin samanlainen asia. Että onko siellä kiinnostava, jotenkin autenttinen yrittäjätarina, onko siellä kokeneet sarjayrittäjät, onko takana jo uskottavia pääomasijoittajia. Tämän tyyppiset asiat niin kuin validoi mulle sitä, että voiko tästä tulla jotain. Että jos tällaiset asiat on kohdallaan, niin sitten mä uskon siihen todennäköisemmin. Kyllä, eli ajankohtaisuus kohdemarkkinoilla ja no tietysti tiimin merkitys, mutta myös ne taustajoukot, että minkälaista tukea siellä on takana. Kyllä. Joo. Mahtavaa. Voidaan alkaa vetää yhteen tässä näin, että onko sulla mitä muita ajatuksia tai viestejä, mitä sä haluat jakaa niin kuin mahdollisesti tuleville yrittäjille, startup-toimijoille, jos ne kuvittelee, että heillä on nyt se killer-idea tai killer-tuote tai muuta. Mistä kannattaisi aloittaa? No kannattaa aloittaa siitä, että perustaa yrityksen. Ja se on niin parasta tehdä silloin, kun riskit on niin tavallaan pienimmillään, tai se vaihtoehtoiskustannus on vielä matala. Opiskelijana se on. Jos mä espoolaisena asuntovelallisena äitinä ajattelisin, että mä perustaisin startupin, niin mua hirvittäisi, että mä niin uskaltaisi nyt sitä tehdä. Niinpä. Pitäisi olla niin kuin jotenkin todella varma rahoitus ja kaikkea, että niin kuin uskaltaisi repästä sellaista. Mutta silloin, kun ei ole vielä näitä erilaisia sitoumuksia, niin suosittelen ennen kuin jumahtaa jonnekin korporaatiouralle. Eli tietyllä tavalla niin kuin opiskelija-aikana on ehkä hyvin optimaalista lähteä perustamaan yritystä. On. Tosin siis täytyy myöntää, että tilastollisesti menestyneimmät kasvuyritysperustajat ovat yli 45-vuotiaita. Sitten kun heillä on kokemusta työelämästä ja ehkä jo 3. yrityksestä tai niin edelleen, mutta ensin pitää hankkia sitä kokemusta. Juuri pitää olla eka yritys, että voi olla toinen ja 3. Niinpä. Tosi hyvä.
hyviä uutisia siis, että meilläkin on Hanneksen kanssa vielä iso ura edessä. Meillä on vielä aikaa lähteä siihen. Kyllä. Mutta tämä on ollut siis Elina Lappalainen suuri kunnia meille. On mahtava kuulla sun ajatuksia. Ja nyt viimeisenä tietysti saat promota, jos on jotain promottavaa. Totta kai promoa myöskin kuunnelkaa HS Visio podcastia, koska siellä minä ja Alex kerrotaan taloudesta, teknologiasta ja rahasta kaikki viikon oleelliset asiat. Ja nyt esimerkiksi tänään olen juuri haastellut valtiovarainministeri Riikka Purraa Trumpin julistamasta kauppasodasta ja tulleista ja Suomen talouskasvusta ja luvassa on kiinnostavia asioita puoliväliriihestä ja leikkauksista ja kasvusta. Eli kaikki kuulolle tänne HS Vision podcastiin, eli hs.visio kautta kuuntele kautta Visio podcast. Sinne vaan kaikki. Ja huikeata keskustelua. Ehdottomasti kiinnostaisi jatkaa tätä keskustelua vielä pidempään, mutta me tiedetään, että sulla on rajallinen aika ja mielellään haluttaisiin sinua jatkossa uudestaan tänne, jos löydetään joku toinen hyvä teema tai aihe, niin laitetaan sulle koodiin ja katsotaan joku päivä tai aika, mikä sulle sitten sopisi, jos olisi ok. Että muuten me kiitetään meidän kuulijoita, me kiitetään isosti sua Elina tästä näin ei muuta kuin yrittämään kai. Kasvua kohti. Niin, kasvua kohti. Pidetään optimismia yllä. Kyllä. Jep. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Moi moi.